Morjesta. No niin, eli tänään siis on esittelyssä tämä Newseekin Pro 4 Advanced. Mikä tässä on hienoa, niin tää tulee todella netissä rasiassa. Tämän näköisessä. Ja tämänhän pystyy lataamaan tämä sähkötupakka tässä. USB-johdolla. Tuolla latauspaikka. Ja tämä laatikko aukeaa vetämällä tästä näin, ja siellä onkin valmiiksi ladattu tupakka sisällä. Eli laturikohta on tuo toinen. Tähän pystyy pari patruunaa laittamaan säilöön ja toisen akun tuonne. Katsotaan sitten miten tää rupeaa höyryämään. Eli tällä kertaa tässä on makuna mansikkaa. Akku on tosiaan näin pieni. Eli tää vaikuttaa aivan tavallisen tupakan kokoiselle. Eli ruotaas patruuna kiinni ja kokeillaan mitä tapahtuu. Joo, kyllä siinä mansikka maistuu. Hyvä makuinen on. Ja tosiaankin tässä on automaattiakku olemassaan ja punainen LED-valo tuolla päässä. Ja tämä on ihan näppärä paketti, että tosiaan voi sitten latailla tarpeen mukaan tässä. Ja täällä on merkkivalo, latauksen merkkivalo näyttää milloin akku on täynnä. Joo, miellyttävän makuinen on oikein tämä. Eli jos joku tarvitsee tämmöistä pientä sähkötupakkaa, niin tämä voi olla ihan varteen otettava vaihtoehto siinä vaiheessa. Mutta palaamme ja seuraavaan kertaan. Kiitos.